suhteen. Kilpailun johdolla teille on piha. Ja näin kuorma-autojen lähtö järjestys ykköruudusta numerolla 80 Kiteini kakkosruutuun 78 Matti Salonen ja pistooli on niskassa. Kakkosruutu siis 78 Matti Salonen, ruutuun 368 Jarkko Jauhiainen, nelosruutu 62 Jarmo Kinnunen, ruutu 561 Leit Keskevaari, ruutu 660 Kari Suhonen, ruutu 7 74 Juhani Järvinen, ruutu 884 Erik Forsström, ruutu 981 Juha Rinne. Jauhiainen 62 Jarmo Kinnunen, 61 Keskevaari 60 Kari Suhonen, 74 Juhani Järvinen 84 Erik Forsström 81 Juha Rinne. Safety-car poistuu Kiteinin johdolla, sitten kierretään tuo puolikierrosta ja lähtö tulee tapahtumaan sieltä pääkatsomon edessä. Siellä lähtötuomari on sormivalonappulalla. Mikäli tuo muodostelma pysyy kunnossa, niin punavalo sammuu ja lähtö hyväksytään. Kiteini, Matti Salonen, Jarkko Jauhiainen, Jarmo Kinnunen, Leit Keskevaari, Kari Suhonen, Juhani Järvinen, Erik Forsström, Juha Rinne ja Lepka on erittäin hyvin tuossa kyllä muodostunut. Muodostelma kunnossa ja kuunnellaan sitten lähtötuomaria. Ja näin lähtö tapahtuu. Näin lähtö tapahtuu ja katsotaan sitten, onko Kinnunen, joka sieltä syöksyy kärkeen. Kinnunen, Teini. Ja Teini tipahtaa saman tien nyt sitten jo viidenneksi. Mikäköhän Kiteinillä tuli tuolla, joku häikkä tuli tuolla radan kaukaisemmassa pisteessä. Hänen valtiinsa yhtäkkiä tippui, oliko niin, että mentiin pikkusen ajolla ulos ja siellä ei sitten pitoa olla yhtään ja näin sitten ollaan tuolla Leskan puolivälin, taitaa olla huonommalla puolella. Ja ykkösenä tulee tulemaan Kinnusenkin olennakin erittäin hyvän lähdön kyllä tuossa. Se täytyy sanoa, oli erittäin hyvä. Jarkko Jauhiainen. Kolmantena Matti Salonen, neljäntenä
kovempia kilpailuja. No ei huono kilpailu ole tämäkään, vaikka autoja on huomattavasti vähemmän, mutta joka tapauksessa varmaan pitää olla kisa ja näin siellä vaikeuksia on Forsströmillä. Niitä vaikeuksia vauhti hiipuu kyllä Forsströmillä niin. Näin siellä ovittaa Juhani Järvinen juuri Forsströmin. Katsotaan pääseekö Forsström tuolta sitten varikolle saakka. Jarmo Kinnunen edelleen. Jauhiainen. Kolmantena Salonen. Neljäntenä Keskelaari, viidentenä Teini, kuudentena Juhonen. Seitsemäntenä Kati Ykkönen, elikkä Juha Rinne. Ja nyt rupeaa kyllä sitten Forsströmin ajokin jättämään oikein kunnon savuvanaa. Ja näin on, että sieltä paha savu tulee ulos tuolta moottorista ja sehän tarkoittaa sitä, että matka päättyy. Ja näin Forsström ajaa tuohon piikkiin pois tuolta radalta, eli Erik Forsströmin peli on pelattu. Ja ajettu runsas 4 minuuttia, eli 15 minuuttia lisää ajoaikaa vielä jäljellä. Tuosta autosta nyt sitten pois. Näin Jarmo Kinnunen kestää juuri 1.39.17 Jauhiaisella 1.31.09. Jarmo Kinnunen hallitsee lähtöä. Kinnunen, Jauhiainen, Salonen, kärki 22 eroa äsken sekunti. Ja katsotaan, että Kinnunen kasvanut 4,8 sekuntia. Matti Salonen kolmantena 4,9. Kahdeksantena ja keskeyttäneenä Erik Forsström sitten tuossa piikissä. Jarmo Kinnunen siinä pitkää puuta pesää raskateli ja kone siinä Jauhiainen 2,8 sekuntia kärjessä Salonen 6 eli kärjirosaimpaa kierrokselta. Ja siellä joku Kinnunen erolla, kun sanotaanko 400 metriä, 400-500 metriä. Sen jälkeen sitten rupeaa Jarmo Kinnunen katselemaan Juhani Järvisen automerää. Ja Likko varmasti ei siinä vaiheessa, kun Jarmo Kinnunen rupeaa olemaan siinä takana. 2,8 sekuntia ykkösen kakkosen eroinen sama. Ja kolmisen on ja näin ykkösen kakkosen eroa 2,8 sekuntia. Ja siinä ensimmäisen Järvinen, näin Kinnunen 31,8, näin tulee täältä sitten Jauhiainen 4,1 sekuntia, eli Jauhiainen on jäänyt lisää. Salonen kolmantena 2,9 sekuntia kärjessä. Että tulee sen verran tuolta taivaalta alas, että katsotaan nyt sitten rupeavatko herrat ajokkeinen ja yhdistelemään vai ruvetaan koittamaan varmaan. Ja siinä on sellainen kierrosaika 1.38,3 eli 7 sekuntia hitaammin kuin äskeinen kierros. Ja sen Vesikainen tekee Jarkko Jauhiainen kakkosena 37,9. Ero 3,8 sekuntia. Ja enää tuo ero ykkösen kakkosen välillä. Matti Salonen 8,2 sekuntia kärjessä. Salonen kolmantena Keskelaari tulee neljäntenä. Ja katsotaan tuon Keskelaarin ero nyt sitten kärkeen 29 sekuntia kilpailua. Ja Pekkasen kun tulee siinä ja rata käy liukkaavat ja liukkaavat se on yksi mikä on
Saksa, Homma. 1/10 nopeampi kuin Kinnunen äskeisellä kierroksella erolla 3,5 sekuntia. Nyt sitten Salosen vauhti pyytyy. Salonen lipuu pikkuhiljaa tässä maalisuoralla. Ja näinkö on, että Matti Salonen joutuu heittämään pyyhkeen kehään. Siltä näyttää ja näin sitten Leskelaari nousee sieltä tällä hetkellä kolmanneksi. Ja neljäntenä tulee nyt sitten Kari Suhonen, viidentenä on Aki Teini tulee siellä. Ja näin 3 minuuttia hetkellä kilpailuaikaa jäljellä Jarmo Kinnunen äskeinen 37.03, nyt 1.36.94, eli Emiä et on tottunut tuohon liukkaaseen Jarkko Jauhiainen kakkosena 5,8 sekuntia. Jauhiainen on jäänyt lisää. Juuri näkyviin. Meno. Ja puolitoista minuuttia taitaa lähteä viimeiselle kierrokselle, onko vielä on kolmantena. Ja siinä on nyt sitten Kari Suhonen ihan takana. Nyt nähdään tiukka taistelu tuossa kolmospaikassa. Neljä Juhani Järvinen. Ja näin Aki Teini siinä tällä hetkellä menee myöskin viimeiselle kierrokselle viidentenä. Ja täältä tulee 7-4 Juhani Järvinen. Ja näin on sitten kärki tulossa tuolla kallistetussa kurvissa, eli ruutulippu odottaa nyt sitten voittajaa. Jarmo Kinnunen tulee, siellä on tässä tornin takana. Jarmo Kinnunen. Kuorma-autoluokan voittaja. Kakkosen eroa. Ja näin Jarmo Kinnunen kuorma-autoluokan voittajana maalissa. Ja sitten täältä tulee kakkosena Jarkko Jauhiainen. Jauhiainen siis kakkossijalle. Ja Keskevaari on pystynyt pitämään tuon kolmospaikan, vaikka näyttää, että liukastaa. Keskevaarilla meinaa perää irrota tuossa ajokista. Leipillä Volvo N10 tuo auto. Leip Keskevaariin tulee sijoittumaan kolmanneksi kuorma-autoluokassa neljäntenä maalissa. Kari Suhonen. Viidenneksi tulee numerolla 80 Aki Teini. Kuudes oli 8. Juha Rinne. 7. Matti Salonen ja ystävät. Ja ei muuta kuin turvallista kotimatkaa ja jatkamme huomenna.